Fastillahan on ollut jotain pieniä vaivoja tämän kilpikätensä kanssa. Hän satutti sen edellisessä ottelussa ja sinne ainakin Granulkin suuntasi laukauksen. Sitten tulee vasta hyökkäys Pääjärven nopea kuti ja Pääjärvi yllättää Vehasen. Näin se sitten nopeasti. Eriksson siinä laittaa, sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle, se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erää päättynyt ja Jarkko Immonen tulee sen eteen pisteen kaarelle ja antaa kadunansa laulaa niin, että se kuuluisa helinä kuuluu jälleen ja tuleehan se sieltä vihdoin ja viimein. Ja Viktor Faisal Matias Sjögren, Notavainen menettää kiekon, sitten painaa perään ja Pilström tulee rouskeasti esiin ja Pilström loistava syöttö. Pilströmin loistopassista kahteen yhteen! Pilström pistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen räppää ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa. Ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri Nokelainen räväyttää täällä suomalaiskannattajat pois paikoiltaan. Vielä kerran kiekon siirto. Siinä jälleen loistava karvaus keskialueella. Katsokaa Pilströmin syöttää. Pilström tarjoilee ja sinne naputtaa. Pikkuolisella kuuluisella karkumatkalla. Se karkumatka pysähtyy kuitenkin ohi laukauksesta. Daniel Färdholm ja sitten Johan Jaltonen riistää kiekon sieltä vähällä ja voimalla. Ja Suomi panee kainetta sinne ja sitten on kiekko maalista! Kiekko maalissa kolmannen kerran peräkkäin! Ja Ruotsin puolustajille lyödään hirveää painetta tällä hetkellä. Sinne lyödään sellaista painetta, että kavereiden kädet tärisevät. Vaihtaa toiselle puolelle, koska omaa heidän laukauksen poppukiekko, jonka jälkeen kiekko riistetään. Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin. Pelaa Pesoselle, Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniitin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Nyt se on selvä asia. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. 3-19 ottelu 3 tänään jäljellä. Mikään ei tule enää eteen. Kukaan ei tule enää eteen. Janne Pesonen iskee 4-1. Sami Netistä taklataan, Suomi pääsee kuitenkin vasta hyökkäykseen. Poikittaa sitten Mikko Koivulle. 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut ja Mika Pyörä lataa. Se on lopun alkua. Suomalaiset iskevät 5-1. Ja tämä on nyt sellainen löydytys, kuulkaas ystävät rakkaat. Täällä pitää kai kunnossa hyvätä kimppuun. Se on sellainen löydytys, että siitä ei parempaa virtaa enää voida saada aikaa. Tulee sitten seuraavaa tilannetta, Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti meni aikaa jäljellä. Pilström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle, se on isku maaliin! Antti Pilström iskee 6-1! Valtaisaa peliä! Jokainen kuti menee häkkiin! Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijona miehistöltä 6-1! 56 sekuntia peliaikaa! Miettikää! Kerran Ossi Väänänen, sekunnit kuluvat ja hyvät suomalaiset, leijona miehistön toinen maailmanmestaruus! Se tulee tässä loistavan, uskomattoman määrätietoisen esityksen jälkeen ja numerot näette taululla, ne ovat 6-1! Ei jätä selittelyille sijaa. 2-1 Petteri Nokelainen, 3-1 Niko Kapa, 4-1 Janne Pesonen, 5-1 Mika Pyörälä ja 6-1 Antti Pilström. Vihdoin ja viimein se on totta.